Noin. Tänään treenataan terveyttä ja hyvinvointia ja mä laitan meidän materiaalit nyt tähän näkyville. Meillä on mukavaa, teitä on muutama opiskelija nyt paikalla ja kiva kun olette mukana täällä. Mulla on täällä nyt kahdenlaisia, nyt on vähän ehkä sellaista grammatiikka-tyyppistä juttua tässä, että mulla on täällä helpompi materiaali, täällä on kysymyksiä, että mitä mun täytyy tehdä, jos mulla on joku sairaus, mutta mä ajattelen, että te olette nyt olleet jo vähän pidemmän aikaa Suomessa, niin me voidaan ottaa tällaisia vähän fraasityyppisiä asioita teidän kanssa. Harjoitellaan tällaista, sitä aina joskus kysellään, että miten mä sanon esimerkiksi, että mä ostan vaikka uusia vaatteita itselleni, tai sitten esimerkiksi kaksi ihmistä, he rakastavat toinen toisiaan, niin sinne tulee näitä tällaisia punaisella olen merkinnyt tänne. Siellä täytyy joskus olla tällainen, joka antaa informaatiota siitä, että se on minun tai hänen tai sinun omistusliitteet. Niin Iina, sä saat ihan ensimmäisen nyt. Tässä on esimerkki. Mä kerron sulle, että Iina, mä olin tosi pitkään sairaana ja valitettavasti tämä ei ole totta, mutta mä laihduin 10 kilogrammaa ja nyt mun täytyy ostaa vähän uusia vaatteita itselleni. Onko sulle käynyt joskus samalla tavalla? On, mutta oli eri tilanne. Joskus okay. Mun ystävä sanoi, että mä lihaduin 10 kilogrammaa ja pitää ostaa uusia vaateita. Joo, eli lihoin. Joo, mä lihoin. Kuinka monta kiloa sä lihoit? 10. 2 tai 5 kilogrammaa. No vaikka 5 kiloa. Ja kenelle sun täytyy ostaa uusia vaatteita? Itselleni. Ahaa, okei. Joo. Eli sun täytyy ostaa itsellesi uusia vaatteita. Laita taas toi vähän. Joo, se on esimerkki. Ja mun täytyy ostaa itselleni uusia vaatteita. Mitä sä ostit itsellesi? No, tärkeät vaatteet, ehkä housut. Mm-hmm. Ja mekko. Housut ja mekon. Okei, okay, joo. Hyvä. Ja nyt huomaatte, tässä on toi sana itse, ja sitten kun kysytään, että kenelle sä ostit, kenelle sä ostit, no oikeastaan täällä sä ostit itsellesi, ja sitten täällä mä ostin itselleni. Eli kun se on se minä, niin sitten täällä täytyy sanoa toi itselleni, ja kun on sinä, niin sä ostat uusia vaatteita itsellesi. Onko Iina sun mielestä helppo tai vaikea käyttää tämän tyyppisiä sanoja? Ei ole vaikea. Joo. Ymmärsin logiikkaa. Ja jos mun kaveri ostaa jotain, hän ostaa itsellensä. Itsellensä uusia vaatteita. Tämä on sellainen, mitä niin kuin normaalisti ei paljon tarvitse käyttää. Normaalisti, mutta sanan itse tai toinen kanssa tarvitaan nämä loppuliitteet myöskin.
oho, tuossa oli väärä kirjain, mutta kaveri ostaa itselle kenelle ja sitten itsellensä, koska se on, kaveri on hän. Joo, se on ihan hyvä. Selvä, kiitoksia Iina, hyvä startti. No, Valentina, nyt kun me puhutaan terveydestä, niin mun mielestä on tosi tärkeää pitää huolta itsestään. On tosi tärkeää pitää huolta itsestään. Valentina, pidätkö sä hyvää huolta itsestäsi? Ja miten sä pidät hyvää huolta itsestäsi? No, se on tosi tärkeää huolta itsestäni, koska minä olen, ei ole nuori vanhainen, ja sitten se on tosi tärkeää. Joo. Täytyy joka päivä ottaa suihkuun ja pese hampaat ja pese kädet paljon kertaa, paljon kertaa päivässä, koska korona on varollinen. Kyllä, erityisesti nyt täytyy pitää vieläkin normaalia parempaa huolta itsestään. Kyllä. Eli sä huolehdit sun hygieniastasi ja sä pedet myös sun kädet monta kertaa päivän aikana. Joo. Koronan takia on tosi tärkeää huolehtia itsestään tai sitten itsestänsä. Entäs jos on toinen, niin toinen ihminen, miten sä sen sanoisit? Ja itsestään. Joo, itsestään ja sitten esimerkiksi sun mies. Itsestäsi, jos minä sanon hänelle, sitten minä sanon itsestäsi. Kyllä, joo. Huolehdi hyvin itsestäsi. Ja sitten mä voin sanoa vielä, että mä pidän hyvää huolta myös toisista. Ja me pidämme hyvää huolta kenestä? Itsestämme. No joo, tosi hyvä, joo. Pidämme hyvää huolta itsestämme. Ja sitten voi sanoa myös toisistamme. Itsestään. Joo, hän pitää hyvää huolta itsestään. Pitääkö esimerkiksi sun mies hyvää huolta itsestään? Mm-hmm. Pitää. No, totta kai. Kyllä, kyllä. Ja jos ei, ainakin mun isä on sellainen, että ensinhän sä, että en halua maskia ja en mene suihkuun. Ja nyt hän menee paljon enemmän. Se kaikki eivät ole niin... Alussa oli, koska ei ehkä ymmärtänyt, kuinka vakava tilanne se on. Joo. No, mutta minä olen huomasin, jos hän on, ei ota maskia joskus. Niin, eli sinä pidät hyvää huolta hänestä. Joo. Myös. Kyllä. Joo. Eli huolehdit, tämä oli Valentinan. Tärkeää on pitää huolta itsestään, mutta myös toisista ihmisistä. Joo. Hyvä, kiitos. Kiitos Valentina. Sitten mä kysyn Nisha sinulta. Tämä ei ole ehkä ihan niin terveys- ja sairausasia, mutta se on ehkä se sellainen hyvinvointiasia, että rakastaa toisia ihmisiä. Nisha, katso, tässä on vanha pariskunta. He rakastavat toisiaan tosi paljon.
Mitä sä ajattelet, onko se tärkeää elämässä, että rakastaa toisia ihmisiä? Se on ehkä huono kysymys, mutta mitä ajattelet? Mitä he tekee? Ja mielestäni se on tärkein asia elämässämme. Hyvä. Koska se liittyy meidän mielenterveyteen myös. Joo. Parisuhde ei ole hyvä. Meidän mielenterveys voisi olla terveyksellä voisi olla myös ongelma, joten sairas. Kyllä, joo. Voi en tulla. Osaa sanoa, joo. Hyvin sanoit. Joo, hyvin sanoit. Voi tulla sairauksia, jos ei ole. Eli on tärkeää, että me rakastamme toisiamme. Meillä on ihmisiä, joita me voimme rakastaa, eikö niin? Joo. Puhutko englantia? Joo. Each others. Each other, okei. Okay. Joo. Joo. Eli toinen toisiaan. He rakastavat. Toinen rakastaa toista ja toinen rakastaa toista. Ja mitä on vain toisiaan? Joo, voi sanoa myös, he rakastavat toisiaan, tai sitten voi sanoa myös toisiansa. Eli tässä on se sana toinen täällä, ja se vähän muuttuu. Sieltä, niin mä laitan vaikka tällä tavalla toinen toista ja sitten jos on kaksi tai enemmän, niin toisia ja sitten tuolla on yksi ylimääräinen A, niin tänne tulee, tämän nimi on omistusliite tai possessiivisuffiksi ja sanat itse ja toinen tykkää tästä. Normaalisti puhekielessä me ei käytetä sitä, mutta fraasien kanssa, niin tulee, tämä on vähän vaikea, sana on siis toinen, mutta se muuttuu näin paljon. Joo. He rakastavat toinen, joo, toinen toista ja toisia. He rakastavat toisiaan tai toisiansa. Kumpi on sun mielestä helpompi sanoa? Toisiaan, mä tiedän toisiaan sanan, mutta mä en ymmärrä, että onko toinen toisiamme ja toisiaan sama englanniksi each other? On se oikeastaan joo, koska tämä on nytten me rakastamme, mä voisin kirjoittaa sen tänne, me rakastamme toisiamme. Oh, joo, me. Okay, ja sitten tässä on he rakastavat. Toisiaan tai sitten toisiansa, mutta kun englanniksi ei ole näitä eroja, että suomeksi se on erilainen, jos on me ja jos on he. Joo, mä en huomannut, että siellä oli me. Okay, joo, kyllä, kyllä, joo. Joo, ja se aina sitä ei edes, ei aina näe, ei tarvitse aina sanoa me. Vaan rakastamme, voi jättää tämän pois. Rakastamme toisiamme. Mites se olisi, jos sä sanot sun ystävälle, että... Toisianne. Just, hyvä. Te rakastatte toisianne. Niin, siitä sen eron näkee. Mutta jos käännämme englanniksi, niin se on each others kaikissa. Ikävä kyllä, sä olet sairas ja sä tarvitset ehkä vähän apua. Ja sä ehkä pyydät minulta apua. Mä sanon sulle, että no joo, okei. Mä tuun tosi mielelläni tuomaan sulle jotakin lääkettä. Mitäs lääkettä sä tarvitset?
moi, voisitko auttaa mua? Tarvitsen burana, koska tänään koko päivä mulla on särkeä päätä. Okei, joo. No mä tosiaan tulen mielelläni. Mä tykkään tulla, mä tulen mielelläni auttamaan sua. Mutta minkälainen, tuonko mä sulle nyt buranaa vai tuonko mä sulle jotakin muuta? Hyvä kysymys. En tiedä. Ehkä pitää saada neuvoa apteekin työntekijöiltä. No niin, okei. No mä menen ja kysyn siellä. Mitä sä ajattelet, mitä sitten toinen, tämä mieli on hyvä. Se on mieli. Mä kirjoitan tähän sen sanan mieli. Ja siinä on paljon fraaseja. Mä voin kysyä sulta, että mitä sun mielestäsi olisi hyvä ottaa esimerkiksi mitä lääkettä? Mä voin apteekissakin kysyä, että mitä lääkettä sun mielestäsi, sinun mielipide, mitä sinun mielestäsi voisi ottaa? No, nyt sä et ole apteekissa töissä, mutta mitä sä normaalisti, mikä on sun mielestäsi hyvä lääke? Mielestäni hyvä lääke Panadol ja Burana, jos päässä päätä särkee. Joo. Ja kävely ulkona. Joskus auttaa. Joo, ja kävely ulkona myöskin, joo. Okei, no selvä juttu. Mutta tämä myös on näitä samanlaisia juttuja. No, jos sulla on pää kipeä, niin menetkö sä mielelläsi lepäämään vai menetkö sä mieluummin ulos kävelemään? Se riippuu päivästä tai tilanteesta. Joskus menen nukumaan, joskus menen ulkona. Joo, riippuu kuinka paljon on päänsärkyä. Joo. No, kun sä olet sairas, niin otatko sä mielelläsi kuumaa mehua tai valkosipulia tai inkivääriä? Mitä sä otat mielelläsi? No joo, mä pidän valkosipulista. Siis käytän usein. Ja mielestäni se auttaa joskus. Eli sun mielestäsi se auttaa. No, mun mielestäni myös valkosipuli on tosi hyvä. Mä laitan leivän päälle. Eli mun mielestäni se on hyvä ja myös sun mielestäsi se on hyvä. Mielisana tykkää näistä loppupäätteistä. Se on ihan hyvä esimerkki. Ja sitten täällä oli mielelläni. Se on vähän samanlainen, mutta siinä on lä mielelläni. Ja sitten me puhuttiin vielä siitä mieluummin. Mieluummin. Voi sanoa, mä otan mieluummin valkosipulia kuin buranaa. Mielellään ja siis tuli mieluummin. Okay. Joo, joo. Mä otan mieluummin valkosipulia kuin buranaa. Olisi tää mieluummin. Eli tämä on numero yksi vaihtoehto, valkosipuli, mieluummin. Jos on kaksi varianttia ja täytyy valita niistä. Hyvä, joo. Ja mä en ota mielelläni lääkettä, jos ei ole pakko. Otatko sä? No, jos
valkosipuli ja kävely ja sitruuna ei auta, siis kyllä mä otan. Joo. Esimerkiksi joo. Buraana. Joku lääke. Joo. Joo. Sä otat, voi sanoa, että mä otan mieluummin lääkettä kuin kärsin kovaa kipua. Kyllä. Joo. Eli on parempi mieluummin, otan mieluummin jotakin lääkettä kuin että on hirveä päänsärky esimerkiksi. No hyvä, kiitos Iina. Valentina, sitten me mennään sairaalaan tai terveyskeskukseen ja siellä hoitajat, sairaanhoitajat puhuvat ja he varmaan antavat informaatiota. Siellä on potilas, sairaita ihmisiä. He varmaan antavat informaatiota toisilleen. He antavat toisilleen. Mitä sä ajattelet? Mitä hoitajat puhuvat sairaalassa? No, miten sinä voit? Mm-hmm. Mitä sinulle kuuluu? Mitä sinulla on kipeä? Kyllä. Pitkä aika se oli. Kuinka paljon? Kuinka pitkä aika se kestää? Joo, se on hyvä. Se on ollut tai se on kestänyt. Kyllä, joo. Joo. Onko se, mitä sinua vointi. No, millainen vointi sinulla on? Se on hyvä kysymys. Joo, kyllä. Ja sitten kun heillä on tämä informaatio, tulee toinen hoitaja ja ehkä heillä on työvuoro, aamuvuoro loppuu ja iltavuoro loppuu, niin yksi hoitaja puhuu toiselle hoitajalle, niin mitä hän antaa uudelle hoitajalle? Hän antaa suosittelee. Joo, mitä hän suosittelee? Suosittelee, mitä voi auttaa potilas. Joo, okei, okay, joo. Mikä voi auttaa potilasta? Eli he antavat tietoja. He antavat nyt mä kirjoitan väärin, tietoja toisilleen. Nyt Valentina on Venäjän joulu, niin annatteko te toisillenne joululahjoja? Kyllä. Mm. Minkä tyyppisiä joululahjoja te annatte? Se on perinteitä. Se on perinteitä, koska joka vuotta on, meillä on iso juhla. Ja me ottaa kaikille lahjoja, erilaisia lahjoja. Se on, ei ole tosi kallis, mutta se on tärkeä meille. Kyllä, kyllä. Ja se on, mä ajattelen, se on sellaista hyvinvointia myös. Tekee toisen ihmisen iloiseksi, joo. Haluaa. Joo. Haluaa. Kyllä, joo. Se on tärkeää, koska se on hyvä vihtyä sinua ja kaikille. Joo, joo. Se voisi sanoa sillä tavalla, että ihmiset tykkää antaa toisille lahjoja, viihdyttää toisia tai tehdä toinen ihminen hyvälle mielelle. Joo, hyvä mielelle. Hyvälle mielelle, iloiseksi. No. Kyllä, siksi ihmiset antavat
toisilleen. Ja tässä on ihan sama, mitä me harjoiteltiin tuolla jo aikaisemmin. Ihmiset antaa toisilleen. Ja sitten jos on me, niin täällä on toisillemme. Me annamme jouluna lahjoja toisillemme. He antavat toisilleen. Hyvä. Kiitos Valentina. Ja sitten mä kysyn Nisha sinulta. Täällä on kaksi tällaista teekuppia tai kuumaa mehua. Jos olemme sairaana, niin voi olla, että tarvitsemme vähän jotain juotavaa. Mutta Nisha, mun kuuma mehuni jäi nyt keittiöön. Se mun mehu on keittiössä. Voisitko sä katsoa, onko mun kuuma mehu keittiössä? Voisitko sä ehkä tuoda sen minulle, koska minä olen sairaana? Joo, varmasti. Mä tuon. Mitä mä sain? Mä tuon sinulle. Joo, mä tuon. Ja sitten sinun kuuma mehu. Joo, sinun kuuma mehu. Mehusi tai mehu? Mehusi, just näin. Mä tuon sinun kuuman mehusi tai puhekielessä sun kuuman mehusi. Joo. Mitäs muuta sä voisit kysyä minulta? Nyt mä olen sairaana kotona. Haluatko jotain syötävää? Okei. Okay. Yes. No joo, itse asiassa siellä keittiössä siellä on mun suklaalevy. Olisiko mahdollista saada myös se mun suklaalevyni sieltä? Joo, mutta mielestäni olisi hyvä, jos et syö paljon suklaata. Nyt, sä olet ihan oikea. Joo, mutta saisinko mä ihan vähän, jos sä toisit okay. Ihan vähän? Jos vähän, jos sä, mitä se on sano monta kertaa, mä voin antaa sinulle yksi kappale. Okei, yksi pala. Yksi pala, joo. Okei, okay, kiva, jos mä saan mun suklaalevyni sieltä. Mut hei, Nisha, mun kännykkä on myös keittiössä. Mun kännykkä unohtui sinne. Voisitko sä tuoda mun kännykkäni? Mutta mä en näe, missä on kännykkä kuvassa. Okay, no siinä, se on siinä pöydällä. Okei, okay. Varmasti. Mutta voisitko sanoa yhdessä kaikki? Mä olen väsynyt. Joo. Monta kertaa, mä kävin monta kertaa, joo. Mutta älä katso kännykä paljon. Joo, se on kyllä, joo. Parempi, että en syö suklaata liian paljon ja kännykkää. Ja sit sä voit sanoa mulle, että voisitko sanoa kaikki samalla kertaa tai yhtä aikaa, koska nyt mä juoksen koko ajan keittiössä. Mä käyn monta kertaa keittiössä, kun sä haluat niin monta asiaa. Eli mihin mä kirjoitin sen? Voisitko sanoa kaiken yhtä aikaa? Koska nyt mä juoksen koko ajan keittiössä sun asioilla. Joo. Mä haluaisin mun suklaalevyni. Ja sitten jos sä vastaat mulle tähän, niin joo, mä voin tuoda sun suklaalevy. Miten sä sanot? Suklaalevysi. Kyllä. Mä voin tuoda sun suklaalevysi, mutta älä syö paljon. Tai mutta syö vain yksi pala. Ja sitten voisitko tuoda mun kännykkäni? Joo, mä voin tuoda. Sun kännykäsi. Sun kännykäsi. Mutta älä katso paljon.
käytä paljon. Älä katso paljon tai älä käytä paljon. Joo, hyvä. Eli sitten meillä on kaikki tarvikkeet tässä. Eli mun kuuma mehuni, sun kuuma mehusi. Tai sitten mä kävin hakemassa itselleni kuumaa juotavaa. Ottaisitko sä kuumaa juotavaa? Ottaisitko sä kuumaa juotavaa? Mä hain itselleni, mutta tuonko mä myös sinulle? Voi kysyä. Hyvä, ja siellä Sylviä ja Liaa halusi kuunnella, ja sieltä tuli Xenia vielä mukaan. Tervetuloa mukaan, Xenia. Sä voit kuunnella aluksi hetken aikaa, niin mä voin kysyä sinulta vähän myöhemmin lisää. Iina, mä olen nyt, sä olet ehkä nyt terveydenhoitaja. Sä olet ehkä jostakin syystä sä mittaat nyt mun verenpainetta. Ja mä sanon sulle, että mun mielestäni mä olen ihan ok terve, mulla ei ole mitään oireita. Mä en tunne itseäni sairaaksi. Niin miksi mun sitten pitää syödä näitä verenpainelääkkeitä? No, sun pitää syödä verenpainelääkettä, koska sulla on kuitenkin pieniä ongelmia. Ja nyt sulla ei ole oiretta, mutta voi olla oireet tulivat vähän myöhemmin. Siis pitää käyttää lääkettä. Mm-hmm. No, pystyisitkö sä jollakin tavalla käyttämään tätä? Mä en tunne itseäni sairaaksi. Niin pystyisit sä sanomaan mulle jotakin? Okei. Niin, mä ymmärrän, että sinä et tunne itseäsi sairaaksi, mutta sun analyysi on ei ole tosi hyvä. Okei, eli sä et tunne itseäsi sairaaksi nyt, mutta myöhemmin voi olla, että oireet lisääntyy vaikka. Joo, eli laitetaan tuohon ihan noin vaan. Joo, eli sä et tunne nyt itseäsi sairaaksi. Minkälaiseksi sä, Iina, tunnet nyt itsesi? Tunnetko sä itsesi terveeksi vai onko jotakin, mitä voisi parantaa? Nyt en tunne itseäni terveeksi, koska minulla on selkeä on kipeä. Mun selkeäni on kipeä. Joo. Eilen laski mäestä. Okei, joo, eli sulla on syy. Oletko sä ottanut kipulääkettä? En ottanut vielä. Joo, eli sun selkä on nyt kipeä. Sä tunnet sun selkäsi kipeäksi. Sun selkä on nyt kipeä. Jos sä otat kipulääkettä, niin millaiseksi sä tunnet itsesi? No, ehkä parempi kuin nyt. Tunnen itseni paremmaksi. Tai ehkä tunnen oloni paremmaksi. No, en ottanut vielä lääkettä, mutta käytin voide. Okei, okay, joo. No, miten se voide vaikuttaa? Nyt mun tilanne vähän helpompi kuin oli aamulla. Kuin aamulla, joo. Eli sitten sä voisit sanoa, että mä tunnen oloni paremmaksi kuin aamulla.
Ja tuossa on myös toi, mä tunnen oloni paremmaksi. Käytätkö tätä joskus? Joo. Joo, se on. Ehkä se on parempi, koska mä en ehkä sanoisi näin, että mun tilanne on vähän helpompi kuin aamulla. Mä sanoisin, että mä tunnen mun oloni tai mä tunnen itseni nyt. Mun oloni tai mun tilanteeni on parempi kuin aamulla. Se on hyvä. Joo. Okei. Selvä. Kiitoksia, Iina. Ja sitten Valentinalle tulee apteekki, mutta tämä sana, onko tämä tuttu sulle huvikseni? Huvikseen tai huvikseni? En ymmärrä, mikä huvikseni. Joo, vaikka tämä on niinku sellainen, että mun ei ole pakko tehdä jotakin, vaan se, mä vaan ei ole... ei ole syytä tai ei ole pakko tehdä jotakin. Mä vaan rakastan käydä apteekissa. Mä menen sinne, mutta esimerkiksi vaikka vaikka laulan suihkussa huvikseni. Eli mä teen jotakin, jos joku teistä tietää englanniksi, se on for fun, mutta se on niin kuin, että mä... Jos Iina tiedät, mitä se on venäjäksi, niin voit kääntää. Eli se on niin kuin, mä teen jotakin vain siksi, että se on hauskaa. Toi huvi on sama kuin hauska. Eli jos mä sanon, että mä vaikka ostin huvikseni kukkia. Mä ostin huvikseni kukkia. En tarvitse kukkia, mutta mä ostin niitä. Niin teetkö, Valentina, joskus jotakin vain siksi, että se on hauskaa? Ostin apteekissa vai? Joo, ei tarvi olla apteekki. Se voi olla joku toinen paikka myös. No, joo, se on varmasti, minulla on tapa ostaa kaksi samaa esineä. Esimerkiksi minä katson ja tosi hyvä takki. Ai. Ja minä voi ostaa kaksi samaa, no vähän eri väriä. Mutta sama mali. Joo. En tiedä, jos minulla oli paljon kerta samaa. Joo. Kaame oli kaksi samaa, koska tosi kaunis oli. Joo. Joo, ja joskus on. Joo. Miksi se on? Joo. Sulla on sellainen tapa. Joo. Joo, ja se on, sulla ei ole mitään, ei ole pakko, ei tarvitse, joo. Mutta... Joo. Sulla on sellainen tapa. Aha, se on. Joo. Ja tosiaan, jos englanniksi tiedät, mitä se on, niin se on for fun, mutta venäjäksi minä en tiedä, mutta sinä ymmärsit hyvin. Joo, se on turha osto. Joo, joo. Voi olla, että minä menen ulos ja minä tanssin ulkona tai laulan. Joo. Minä laulan huvikseni. Joo. Ei tarvitse, mutta minä teen. Joo, kyllä. Joo. Tämä on ihan hyvä sana. Sitä voi käyttää. Huvikseni. Huvikseni, joo. Hyvä. Kiitos, Valentina. No, Nisha, sulle vielä. Nyt on vähän kylmä ulkona. Ja ulkona, jos on oikein paljon kylmä, esimerkiksi -20 astetta, mä usein palellutan, eli tulee tosi kylmä käsi ja sitten varpaat, voi olla korvat, voi olla tosi, tosi kylmät. Mä usein palellutan mun kädet ja jalat ja korvat ulkona. Entä sä? Palellutatko sä joskus korvat ja varpaat ja
sormet ulkona. Mä en ymmärrä, mikä on paleluta. Tämä tarkoittaa, että on tosi, tosi kylmä. On niin kuin, sormet on ihan punaiset ja superkylmät. Jäätyy, kyllä. Joo, minulla on usein, jos mä en käy ohut käsinet ja pippu, mä en tarkene Suomessa talvella. Joo. Joo, ja sulla oli hyvä sana ohuet hanskat. Ja mä en, sanoitko tarkene? Joo. Mä en tarkene talvella, joo. Kyllä, sä palellutat usein sun sormet, entäs varpaat, jalan sormet. Joo. Entäs korvat, onko sulla pipo? Joo, mä käytän kaksi, yksi pipo ja takin, joo. Mitä takin pipo, mitä se on? Takki, se on huppu. Joo, huppu. Joo. Kaksi, mä käytän kaksi. Okei, okay. Mä käytän molempia. Pipoa ja huppua, että mä en palelluta mun korviani. Niin. Onko sulla myös hanskat? Onko tuplahanskat myös? Joo. Se on sitten, ihan... Mutta se on ohut. Hanskoja. Mä käytän hanskoja, että mä en palelluta mun sormiani. Joo. Eli siellä myös voi sanoa näin. Mä en palelluta mun käsiä, jalkoja, sormia, varpaita, korvia. Nenään voi olla, nenähuppu voi olla vaikea. No, nyt koronan takia käytän maskia ja nenä on ehkä lämpimämpi kuin ennen. Joo, täytyy olla sellainen maski, että siinä on karvat tuossa. Joo. Mä käytän maskia, se suojaa mun nenääni. Kyllä, se suojaa mun nenääni. Joo. Hyvä, hienoa. Kiitos Nisha. Mun päätä särkee tänään. On tosi paha päivä. Mulla on ehkä migreeni. Mun päätäni särkee. Särkeekö sun päätäs usein? Mun päätäni särkee harvoin. Joo. Ja nyt kun puhutaan puhekielellä, niin mä sanoisin ihan samalla tavalla kuin sinäkin, että mun päätä särkee harvoin. Onneksi se on hirveää. Mutta jos mä puhun puhekielellä, niin mä voin sanoa, että mun päätäni särkee usein tai harvoin, mutta puhekielessä normaalisti me jätetään toi pääte pois. Tässä sanassa ei ole pakko. Itse ja toinen ja mieli tarvitsee olla myös tämä pääte, mutta tässä sanassa ei ole pakko olla. No, mun jalkoja särkee. Mun jalkojani särkee. Mä olen seisonut koko päivän töissä. Särkeekö sun jalkojas usein? No, jos mä istuin tuolilla koko päivän, kyllä mun jalkojani särkee. Siis pitää tehdä pieni liikunta. Joo, liikkua vähän. Mun pitää liikkua vähän. Mun jalkojani särkee, kyllä. Mulla ihan sama, jos olen koko päivän, tässä lukee, mä olen ollut koko päivän jaloillani,
Eli mä olen seisonut koko päivän, mä olen ollut mun jalkojen päällä. Niin sitten täytyy vähän jumpata tai lähteä kävelylle. No joo, kun vastapäätä, kun istun tuolilla koko päivä, mun jalkojeni ei särkeisi. No joskus särkeä. Joo, joo. Eli myös istuminen tekee sen. Joo, joo. Sitten sellainen sana kuin verrytellä. Jos sä istut koko päivän, niin sun täytyy verrytellä sun jalkojasi. Jos istut koko päivän, sun täytyy verrytellä koko tai niin kuin verrytellä sun jalkojasi. Ja varmasti hartioitasi myös. Joo. Tässä on hartiat, hartioitasi. Hyvä. Kiitos Iina. Ja sitten täällä on vielä vähän esimerkkejä. Nyt yritetään keksiä jotakin, vaikka yhdet lauseet vielä kaikille. Toi oli toi itse-sana ja toinen ja sitten se mieli oli, katsotaas, oliko meillä täällä joku muu sellainen, missä tarvii olla. Itse toinen on ainakin sellainen, missä on hyvä olla toi ni tai si siellä lopussa. Keksisitkö Valentina jonkun sellaisen lauseen, missä sä käytät näitä ni tai si? Asioita. Voit käyttää sanaa itse tai toinen tai mieli. No joskus minun silmäni on särkeä, koska minä katson paljon aikaa kännykän tai tietokoneen. Kyllä, eli mun silmiäni särkee, kun mä katson pitkän aikaa kännykkää tai tietokonetta. Silmät rasittuvat. Niitä särkee, ne rasittuvat. Joo, myös minun silmiäni särkee tosi, tosi usein. Päivät ovat usein pitkiä. Joo. Hyvä. Joo. Haluatko vielä kokeilla toista? No, miehen päänsä joskus särkeä, koska hän huono kuuluu. Joo. Koska hänellä on huono kuulo. Kyllä, hänen päätänsä särkee joskus. Nyt sä sanoit, että minun mieheni päätä, niin silloin ei tarvitse käyttää tota. Et silloin, kun siellä on toi minä tai sinä tai hän, niin sitten tulee toi NSA, mutta jos sä sanot vaikka nimen tai minun mieheni, niin sitten ei tarvitse. Mm-hmm. Joo. Sano mieheni. Joo, siellä se tulee tänne. Kyllä, se tulee vain yhden kerran. Joo. Minun mieheni päätä särkee tai hänen päätänsä särkee. Mm-hmm. Tosi hyvä. Kiitos Valentina. Vielä Nisha sinulle viimeinen esimerkki. Haluatko kokeilla? Minun ajatukseni on se, että koronavirus lopeta pian. Loppuisi pian. Kyllä. Ajattelen, että se on meidän kaikkien ajatuksemme. Mitä se on seuraava virus?
Virtsanäyteni. Mitä se tarkoittaa? Virtsanäyte on niin kuin, jos on laboratoriossa ja pissatesti. Oh. Se on, virtsa on niin kuin urea, se on pissatesti. Eli jos sä menet laboratorioon, niin vasta, hei, minun virtsanäytteeni on tuolla teidän laboratoriohuoneessa esimerkiksi, voi olla joskus, täytyy sanoa. Hyvä. Tämä oli tänään meidän, aika usein minulta joku kysyy, että kun en ymmärrä, missä mä tarvitsen näitä omistusliitteitä. Normaalisti ei ole pakko käyttää. Esimerkiksi tässä, mitä nyt Nisha sanoi viimeksi, niin voi ihan hyvin sanoa puhekielellä, että minun ajatus on se, että koronavirus loppuisi pian, tai meidän kaikkien ajatus on. Mutta sitten, jos me haluamme käyttää sanaa toinen, tai sitten tuo mieli, tai sitten itse, tuossa on tuo fraasi huvikseni. Joissakin fraaseissa se on pakollinen. Eli näiden sanojen kanssa, kun käytätte, niin tavallisesti se myös riittää. Ja ehkä hyvä muistaa, että on sellaisia, me rakastamme toinen toisiamme. Me rakastamme toisiamme. Tässä oli, he rakastavat toisiaan. Pidetään hyvää huolta itsestämme. Pidetään hyvää huolta itsestämme. Autan sinua mielelläni, sinun mielestäsi. Onko tämä asia tärkeä? Haluatteko kysyä vielä jotakin? Tuliko joku uusi idea tai ajatus? Joo, se on kertoa tosi tärkeää. Se on sanoja, tiedän sanoja, mutta joskus käyttää ei samaa. Kiitos. Joo. Joo. Hyvä. Harjoitella nämä kolme sanaa, itse, toinen ja mieli, niin jos niitä osaa käyttää oikein, niin se on tämän tunnin ehkä asia. Oikein hyvää viikkoa teille ja ehkä nähdään ensi viikolla, jos tulette mukana. Samoin. Ja. Kiitos. Kiitoksia. Hei hei. Ja. No moi. Tervetuloa.